tähän tiistai-ilta, myöhäisilta, niin ruvetaan kahtomaan vielä tuosta niin Armani ja Suomen rikosmysteerit. Nukkumaan. Kello on siinä 11 pintaa. Nämä sormet kun napsahtaa, niin siirrymme keskiviikkoaamuun. Huomenta. Täällä ei enää yhtä mitään. Kello on 6:30, niin nyt lähdin ajelemaan tästä työpaikkoa kohti ja piti näin aikaisin nyt lähteä, kun se vennehaku on. Joo, siellä ollaan työn touhussa. Siihen tullaa kaikuteline. Kaiku tullaa siihen kiinni. Se on semmonen 4 metrin hujakota tämä vene. Ja siellä voi keulassa seistä ja heitellä. Ja tuon bensakanisterin saa sitten tänne alle laitettua. Tänne alla siellä on luukku. Tieltä löytyy kansanluukkuja. Täällä saa akuut ja akuun tuonne ja tää keulamoottori. Ainut mitä tästä puuttuu on nyt keulamoottori. Siinä on nyt kaiku. Tuosta minä täsmävertikaalilla puottelen sitten. Täsmävertikaalin kun kala näkyy ja PAM!